Hyvin lyhyt pystypaneeli tarkoitus järjestää, joka tarkoittaa sitä, että me toimittajakollega Ollin kanssa teemme muutamia kysymyksiä. Ja sitten tämä ehkä päättyy ihan miellyttävällä tavalla. Tässä on Auli. Mistä päin Auli on lähtöisin tai kotoisin tai tullut tänne? Tänne olen tullut Joensuusta. Lähtöisin kotoisin on Savon muualta Varkaudesta. Näin. Entäs Pentti? Joo, minäkin tuun tuolta samasta paikasta kuin Auli, eli Joensuusta. Siellä olen ollut, tehnyt elämäntyön ja nyt jatkan sitä harrastuksen piirissä, eli sovittelijana. Myöskin lähisuhde väkivallan sovittelijana. Helsingistä matkailut aika paljon etutyölön ja takatyölön välillä, että ei kovin pitkiä maailman matkoja. Minkälaiset on ensimmäiset vaikutelmat nyt tämän päivän jälkeen? No, vähän häkellytti nuo juhannusneidot tuossa, kun tulin, mutta ajattelin, että no, kivähän se on tälleen tämmöisen synkkään syksyyn juhannusneitoja. Nähdään, missä ne nyt on. Tuolla istuu. Joo, ja tuota, paljon on porukkaa. Mutta tuossa ystäväni Ossin kanssa mietittiin, että missä täällä on kaikki tämmöiset niin kuin muunmaalaiset, joita on ennen ollut paljon, että kun aika vähän on näkynyt niin kuin muualta maailmasta tulleita sovittelijoita. No minä olen yksi, olen helsinkiläinen. No joo, ja minä olen joensuulainen. No mitäs Pentti? Jos annan tässä vaiheessa puheenvuoron seuraavalle. Ja että minkälaisiin tunnelmiin? No aamu oli. Ensimmäisenä alkoi tehdä mieleen Elovena kaurapuuroa. Kiitos näiden kauniiden kansallispukujen, sanoi se kukkasin. Ilahduttaa katsoa, että tällainen iso sali on täynnä sovittelijoita, koska se, että aina minä idealistisesti ajattelen, että me olemme loppujen lopuksi aika sovinnollista kansaa. Lieneekö meidän historiallinen taustamme siihen vaikuttanut, että ainoa tapa selvitä tässä myrskyisessä maailmassa on sovinnollisuus. Ja koko juhlasali täynnä sovittelijoita, niin se ei ole huono saavutus millään tavalla. Hyvällä mielellä. Minäkin heti aamupäivällä, kun suomineidot tapasin, niin tuli mieleen suomalainen vanha elokuva jostain kaukaa sitten. Ja mä itse esittäydyin kyllä, että Tauno Palo, mutta eivät uskoneet. Haluaisitko sanoa nyt tälle porukalle jotain evästyksiä? Voisin lanseerata tuolla ystäväni Päivin kanssa, just lanseerattiin ihan uusi sovittelu. Onko se aina oltava ikävistä asioista lähtöisin? Ei. Jos esimerkiksi on matkalle tai muutetaan vaikka 2 vuodeksi ulkomaille, niin voisimmeko olla apuna perheen kanssa keskustelemasta tästä asiasta ennen kuin siitä tulee riitaa? Kyllä. Sovittelu on erittäin mukava harrastus ja siinä kun on ollut mukana ja on järjestetty erilaisia koulutustilaisuuksia, niin sinne meidän erittäin hyville ohjaajille toimiston henkilökunnalle on ollut tapana tehdä pieni viisu. Ja eilen THL-sivuilta tätä ohjelmaa lukiessa tuli jälleen semmoinen henkinen pakko tehdä pikkuviisu. Ja ehkä sen voin laulaa. Paikka nyt, joo.
Siis tämä on oikeastaan näiden sovittelupäivien päätös, samalla yhteenveto ohjelmasta. Haastava tilanne. Näin sovittelijat taas yössä matkaa on bussin suunta kohti etelää. Paasitornin seminaariin johtaa nää päivät monta sovun etsijää. Kun sovittelun kehittäjä vaihtui, on tavoitteena tasapuolisuus, koko maata kattava, konflikteja korjaava, vapaaehtoisuuteen perustuva suunta. On seminaarin johtajana Olli, tuo tervehdyksen poudan Anneli, on uusi pomo Elonheimon Henkka, kun eläköityi Aune mummeli. Me kuullaan rikoksien torjunnasta, on uudet rikoslajit myö mukaan laskien. Työtä tehdään pajoissa, rikoksissa, pahoissa. Onko sovitellen mahdollista auttaa? Voi somessakin tehdä rikoksia. Voi sanan säilä pahoin loukata, voi sovittelu antaa tuloksia, keskustellen mielikuvat korjata. Lintalar frågor etiska på svenska, me illan juhlat silloin torkutaan. Rakentavaa luovuutta, keskusteluun avaimia, lyhyt terapia Furman antaa meille kouraan. Loppuun voimme juhlia 100 vuoden Suomea. Itsenäisesti kun saamme sovitella. Tämä oli sitä parasta tämän työryhmän antia, mutta meillä on vielä viimeinen sana tässä sanottavana. Viimeinen, mutta ei toivottavasti viimeiseni. Se, nyt kun on kuultu laulua, niin ehkä vähän lausuntaa. Mutta yleensä tällaisissa tilanteissa huomaa se, että parhaat palat tulee toisten suusta. Ja kun ei ole itsellä oikein sanottavaa, niin sitten otetaan runoilijalta. Ja tässä on 2 säkeistöä, Eino Leinoa, yksi, mikä on oikeastaan se evästys, mikä meidän on syytä muistaa. Ja toinen on sitten tietysti se, että sydämellähän tätä tehdään. Ei paha ole kenkään ihminen, vaan toinen on heikompi toista. On hyvää rinnassa jokaisen, vaikkei aina se pinnalle loista. Toinen, nyt uskallan tunnustaa, että kun vein tämmöisen pienen tulen Eino Leinon haudalle, halusin olla oikein kunnioittava, vein sellaisen ison ulkotulen, se nokesi sen aika pahasti, mutta kyllä se nyt on alkanut vaaleentua taas. Yritän sovittaa sitä sillä, että siinä on hänen säkeensä ja tämä sillä, että teemme sydämellä. On elon aika lyhyt itse kullakin, siis palakaamme liekein leimuvin, tulessa kohotkaamme taivahalle, maa maaksi jää, mut sielu taivahalle. Kiitos.